Se on moro taas. Tervetuloa jälleen kanavalle. Tällä kertaa otsikkotasolla aiheena elämmekö lumedemokratiassa? Eli minkä asteisessa demokratiassa me eletään ja minkälaisia haasteita ja ehkä tietynlaisia niin kuin vajeita, demokratian vajeita me havaitaan ja minkälaisia trendejä ehkä on käynnissä tai ollut jo pidempään käynnissä, mitkä voi uhata sitten meidän tämmöistä demokraattista yhteiskuntajärjestystä. Ja tosiaan niin kuin tämä raflaava otsikko, myönnän sen, mutta väitän, että tämän videon kuluessa niin pystyn tuomaan esille selkeitä argumentteja sen puolesta, että vähintäänkin siihen suuntaan ollaan vahvasti menossa. Ja tässä taas niin kuin pontimena itselläni niin oli oikeastaan viikko takaperin tullut Ylen uutinen, tämmöinen vähän pidempi taustuttava juttu, pääministeri Sanna Marinin ja sitten valtiovarainministeri Annika Saarikon tämmöisestä kuulumisesta tämmöiseen tämän maailman talousfoorumin, World Economic Forumin, tämmöisen Young Global Leaders tämmöiseen keskustelukerhoon, jos sitä voi tällä tavalla kuvata. Eli he on niin kuin, sit siinä oli jutussa mainittu, että mikä se tavallaan on ja ketä kaikkia muita on tämmöisessä ollut sit mukana aiempina vuosina ja tosiaan niin he ei ollut tietysti Marin tai Saarikko ei ollut itse halunnut kommentoida sitä mitenkään, siellä on haastateltu eri asiantuntijoita, että onko tässä jotain mahdollisia eturistiriitoja, ongelmia, sidonnaisuusilmoituksia, olisiko pitänyt tehdä. Mutta mun ajatus siitä oli niinku tavallaan se, että se ajattelin heti, että haluan vähän tähän aiheeseen liittyen tehdä seuraavaa videota, koska se aika hyvin nyt niinku liittyy juuri siihen, että mikä on se tavallaan tällaisten niin kuin kansainvälisten järjestöjen ja toisaalta kokonaan tämän meidän niin kuin julkisen vallan ulkopuolella oleva ja kehittyvä tämmöinen kansainvälinen verkosto ja vaikuttaminen ja miten niiden tavallaan, kun ne valta-alaa, niin mikä on se kytkentä ja mahdolliset luomat uhat sitten tämmöiselle meidän niin kuin kansanvaltaiselle järjestelmälle, missä idea on se, että viime kädessä valta kuuluu kansalle, niin kuin tämä viimeaikainen puoluehankekin nimessään kovasti esittää, mutta siis se, että meillä on niin kuin Suomessakin perustuslaissa niin on selkeästi sanottu, että ollaan niinku perustuslaillinen kansanvalta ja se on niinku selkeä ja oikeastaan kaikki muutkin länsimaiset maat niin on ainakin nimellisesti demokratioita ja siis siinä mielessä on selvää, että jos vaikka meidän poliitikkoihin vaikutetaan jollain tavalla ihan puhtaasti sen niinku kansalta saadun mandaatin niinku ulkopuolelta niin silloinhan se vähintäänkin suhteellisesti vähentää sitten sitä painoarvoa, mikä ikään kuin vaaleissa annetulla äänellä on. Jos siellä on jotain muita suunnitelmia, taustamotiiveja ja vaikutuspyrkimyksiä. Tämä on niin kuin ihan tavallaan perusasiaa. Mut sitten niin kuin sen lisäksi, että meillä on tämmöisiä kansainvälisiä järjestöjä, niin kuin vaikka tämä Maailman talousfoorumi, tai niiden jotkut tämmöiset Davosin kokoukset, missä sitten jo ihan niin kuin tiedetään, niin johtavat poliitikot sitten tapaa ja heilastelee sitten yritysjohtajien kanssa ja monessa tapauksessa ihan tällaisten niin kuin tietynlaisten niin kuin oligarkkitason monimiljardöörien kanssa niin kuin suljettujen ovien takana. Niin tämä nyt vaan tässä taustaksi. No sit sen lisäksi, niin meillä on tietysti, niin kun jos me ajatellaan Yhdysvaltoja, niin nopeasti oma kommentti siihen, että miten tavallaan siellä tämä Trumpin tietynlainen haaste käsiteltiin, niin siitäkin on jotkut sitten arvioita, että tavallaan se Yhdysvaltojen poliittinen järjestelmä olisi niin kun kestänyt sen tietynlaisen
turbulenssin, mikä Trumpin valinta ja valtakausi aiheutti. Mutta mä ehkä itse kääntäisin sitä kysymystä vähän niin kuin toisinpäin, että kun on fakta, että Trump sai ja edelleenkin hänen takanaan on niin kuin hirvittävän iso osa yhdysvaltalaisia ja hän sai siis kautta aikaan toiseksi eniten ääniä mistään presidentinvaaleista, kaikista ehdokkaista siis heti Joe Bidenin jälkeen, siis oli, mä muistan, oliko se joku 75 miljoonaa äänestäjä, ketkä häntä nyt äänesti, ja tosiaan tuli silloin valituksi sitä edellisissä vaaleissa, niin tavallaan ne teemat ja aiheet, mitkä ikään kuin oli siinä niin kuin Trumpin agendalla, ja jotka toi hänelle sen valtavan kansansuosion, niin kuin sanotaan maahanmuutto, politiikka, sitten erilaiset tämmöiset juuri niin kuin suhtautumiset näihin kulttuuripoliittisiin ilmiöihin, niin kuin vaikka Black Lives Matteriin ja tämmöiseen yltiöliberaaliin, kaikkien niin kuin ehkä LGBTQ- ja vähemmistöpoliittisiin asioihin, puhutaan näistä kulttuurisodista niin kuin laajemmin, niin mun nähdäkseni ei semmoista niin kuin liennytystä ole siellä lainkaan tapahtunut, vaan päinvastoin se tietynlainen, tällä hetkellä ehkä demokraattipuolueessa valtaa käyttävä tämmöinen liberaali eliitti ja establishmentti, niin hehän vaan painaa tietyllä tavalla kaasua lisää näissä tietyissä kysymyksissä ja asioissa, niin kuin on nähty sitten Trumpin lähdön jälkeen, niin kuin Black Lives Matter-liike ja moni muu asia. Et mun niin kuin ajatus ehkä siitä Yhdysvaltojen tilanteesta on se, että meidän se niin kuin, tai sikäläinen demokraattinen järjestelmä itse asiassa ei kovin hyvin ole pystynyt tavallaan niin kuin, ratkaisemaan niitä ongelmia, mitkä sit on luonut tämän polarisaation ja jotka nosti siis Donald Trumpin valtaan, jossa oli siis se kansanvaltainen, joo voidaan sanoa, että populistinen, mutta siis kansanvaltainen tavallaan se reaktio. Eli se tuli ilmi, se kanavoitu niin kuin vaaleihin, se tyytymättömyys määrättyihin asioihin, ja se kanavoitu Trumpin valinnaksi. Oltiin me mitä mieltä hyvänsä Trumpista henkilönä tai jostain hänen käytöksestään tai tällaisista sinänsä kuitenkin toissijaisista asioista. Ja nyt sanon siis maahanmuuttoon liittyen, että siellähän on käytännössä tämmöinen täysin krooninen, tai akuutti siis niin kuin rajakriisi ja maahanmuuttokriisi käynnissä Yhdysvalloissa, että siellä lyödään kuukausi kuukaudelta niitä ennätyksiä, että kuinka paljon siellä tulee laittomia siirtolaisia rajan yli sitten etelärajan yli. Eli tosiaan ne ongelmat ei millään lailla ratkennut. Okei, se siitä. Sitten taas, jos me tullaan takaisin Eurooppaan, mitä niin kuin EUn roolia ja merkitystä ja vaikutusta tälle kansanvaltaiselle järjestelmälle, niin nämä on nyt tietysti perusasia edelleenkin, mutta meillähän EU:ssa käyttää tietysti suurta valtaa komissio, johon ei varsinaisesti niin kuin äänestämällä valita ketään, vaan se valitaan sitten ikään kuin välillisemmin niin kuin muut tietysti valtio-orgaanit ja sitten EU-elimet sitten päättää vähän niin kuin keskuudestaan sen komission, eli komissaarit ja näin. Ja komissiohan käyttää EU:ssa todella suurta valtaa verrattuna esimerkiksi siihen EU-parlamenttiin, johon valitaan suoralla kansanvaalilla MEPit, joka on enemmän taas tämmöinen niin kuin keskustelukerho, siis vähän ehkä provosoivasti sanottuna, eli niille jos sitä niin kuin lakialoiteoikeutta tai kuitenkaan se ei sillä lailla toimi, mikä on huomattu, että se EU-parlamentin rooli on aika pieni. Mutta sitten sen lisäksi, niin jos me ajatellaan EU:ta yleisemmin ja niitä trendejä, mitä EU:ssa on, niin totta kai sen lisäksi, että se on niin kuin valtava tämmöinen niin kuin byrokraattinen koneisto, jossa on nimenomaan tavallaan ihan omat sisäiset dynamiikkansa ja jotka on niin kuin hyvin kaukana ihan fyysisesti, mutta myös niin kuin ehkä tavallaan ideologisesti, niin kuin semmoisesta niin kuin tavallisesta kansasta, joka vielä jakautuu siis niin kuin ihan erilaisiin jäsenvaltioihin. Eli siellä on EU:ssa on se tietty sillä EU-byrokratiakoneistolla niin ja tämmöisellä vähän niin kuin uudella liittovaltiorakenteella, niin siellä on ihan omat suunnitelmansa ja kyllä mä väitän, että se kansanvaltaisuus
niin kuin niiden suunnitelmien taustalla on niin kuin hyvin hyvin heiveröinen. Ja muistan tästä, siis ei tämä ole mitenkään erityisen kiistanalaista asiaa edes, siis mä muistan joskus kun luin oikeuksessa jotain hallinto-oikeuden ihan peruskurssikirjallisuutta, niin siellä jo siis 10-15 vuotta sitten kirjoitussa kirjoissa niin nostettiin yhtenä keskeisimpänä EU-haasteena ja ongelmana tämmöinen niin kuin ilmiselmä demokratiavaje. Eli tämä on, niin kuin, tämä on sillä tavalla ihan yleisesti tunnustettu ongelma myös EU:ssa. Ja mä väittäisin, että se on vaan viime aikoina mennyt voimakkaammin siihen tavallaan epädemokraattiseen suuntaan ja siihen, että ne EU-kehityssuunnat ja tietynlaiset myös EU:n huolet ja vähän tämmöiset kärkiteemat, niin ne on enemmän siis, niitä muovataan sen EU-eliitin ja tämmöisen poliittisen luokan ajatusten perusteella kuin jonkun tämmöisen kansanvaltaisen palautteen ja niin kuin vaaleissa annettujen mandaattien niin kuin perusteella. Ja tästä nyt tietysti myös lisäesimerkkinä on se, että eihän EU:ssa näissä isoissakaan asioissa, niin kuin nyt oli tämä EU-tukipaketti koronassa ja monet muut tämmöiset tosi niin kuin isot muutokset, missä muutetaan niin kuin perussopimusten tulkintaa ja monen mielestä ihan niiden perussopimusten sisältöä, ei niistä esimerkiksi järjestetty enää mitään kansanäänestyksiä. Nyt enää sitten, kun on käynyt harvinaisen selväksi, että kansanäänestyksissä meinaa tulla joka kerta niin sanotusti väärä tulos. Eli kansa äänestääkin sitä lisäintegraatiota vastaan ja niin päin pois. Ja samoin sitten, kun Brexitissä tarjottiin kansalle mahdollisuus äänestää, niin he halusikin pois tästä EU:sta. Eli nämä on kaikki vain semmoisia, tavallaan niitä on hirvittävän iso joukko niitä tämmöisiä yksittäisiä anekdootteja, joista kyllä on rehelliselle ihmiselle sitten, älyllisesti rehelliselle ihmiselle pääteltävissä se tietty ihan selkeä kaava. Ja joka ei kyllä todellakaan ole mitenkään niin kuin kansanvaltaisuutta ja sitä ihannetta niin kuin myötäilevä tai imarteleva. Ja sitten näistä teemoista vielä, jos miettii, niin tietysti maahanmuutto on taas yksi. Sanotaan, niin kuin, että maahanmuutto ja terrorismi on aika usein, jos kysytään suoraan gallupeissa kansalta, että mitkä on niin kuin niitä omia huolenaiheita, niin ne nousee tosi monesti esiin ja oli monta vuotta muistaakseni jossain vaiheessa, niin ne oli peräjälkeen joka vuosi oli niin kuin ne oli isompia huolenaiheita. Ja nyt jos miettii, että sitten EU:ssa sen EU-eliitin niin kuin huolenaiheet ja toki vaikka suhtautuminen vaikka tähän maahanmuuttoasiaan, niin ne tarjottavat ratkaisut ja ylipäänsä se, että kuinka korkealla se on siellä agendalla, niin se on monesti näyttänyt, että se on ihan jotain muuta kuin mitä se on niin kuin laajasti kansankeskuudessa. Ja samoin sitten, että jos me otetaan, että EU:ssa viime vuosina on puhuttanut paljon siis tämmöinen vaikka joku oikeusvaltio-ongelmat sitten sanotaan jossain itäisissä jäsenvaltioissa, lähinnä Unkari ja Puola, niin eihän nämä ole taas niin kuin rehellisesti ajateltuna, ei nämä ole sellaisia asioita, että vaikka Suomessa kun tavallinen tavan tallaaja niin kuin tämmöisistä olisi huolissaan. Puhumattakaan sitten, vaikka jossain Italiassa äänestäjät nyt hirveästi miettisivät, että onko Orbanin vähän niin kuin jollain lailla autoritäärisempi hallintomalli, niin onko se nyt sitten jotenkin eurooppalaisten arvojen mukaista. Ja silti nämä on sellaisia asioita, mistä kohkataan tosi voimakkaasti. Ja sitten taas toisaalta siinä on selkeä läpinäkyvä kaksoistandardi monesti, että sitten taas jos me mietitään niin kuin, vaikka jossain Romaniassa tai Italiassa olevia korruptioskandaaleja ja niin kuin heidän ihan ilmiselvää vajavaisuuttaan siis suhteessa johonkin oikeusvaltioperiaatteeseen, ei niistä taas sitten puhuta. Tai Espanjan toimista vaikka katalaaneja kohtaan ja heidän itsenäistymispyrkimyksiensä osalta. Eli se on hyvin valikoivaa taas se, että se oikeusvaltiokehitys, mistä EU ja tämmöinen EU-eliitti on huolissaan, onkin vaan, tai vaikuttaa siltä, että se vaan liittyy siihen, että jos jossain jäsenmaassa sitten tämmöiseen ehkä tietynlaiseen autoritaariseen kehitykseen liittyy tämmöisiä ikävän kansallismielisiä piirteitä, jotka on taas sitten luonnollisesti uhka ikään kuin EU:n tämmöiselle ylivallalle ja valta-asemalle.
Ja no sitten vielä viimeisenä pointtina EU:sta, ja tämä on musta keskeinen pointti, ja tämä ehkä tulee lähemmäs myös suomalaista näkökulmaa, eli se, että jos mietitään sitä vanhaa maailmaa, missä sulla oli niin kuin kansallisvaltio, ja poliitikot toimi kansallisvaltiossa, ja se tavallaan korkein pesti ja tietynlainen tavoite kunnianhimoisella poliitikolla saattoi olla vaikka se, että hänestä tulisi pääministeri tai hänestä tulisi edes ministeri. Se oli se tavallaan niinku ultimaattinen päämäärä. Niin nyt jos me ajatellaan tätä päivää, niin jos me ollaan luotu tai kun me ollaan luotu siihen niin kuin selkeä vielä niin kuin lisästeppi, mikä on tavallaan vielä ei mitenkään vähäpätöinen, siis se, me ajatellaan, että puhutaan komissaareista, tai sitten tuossa oli juttua just vaikka näistä Euroopan investointipankin johtajan paikoista, missä on ilmeisesti käynyt siis kaikki nämä kokoomusherrat, eli Stubbia, Vapaavuori ja Katainen vuoron perään. Ja niiden palkkiotasoja, mitä en tässä nyt ole käymään yksityiskohtaisesti läpi, mutta siis ne... Pointti vaan se, että nämä tehtävät esimerkiksi, jotka on sen kansallisen tason ulkopuolella, niin näistä kaikista maksetaan käytännössä avokätisemmin ja ne mahdollistaa erilaisia verkostoitumisia ynnä muita kuin sitten se, että sä toimisit vaan, niin kuin vaan kansallisella tasolla ministerinä vaikka hallituksessa. Niin nyt se niin kuin taas ihan maalaisjärkinen johtopäätöshän tästä on se, että jos sä luot ihmisille, jotka on tietyllä tavalla niin kuin vallan perässä juoksemassa jo valmiiksi, kyynisesti ajateltuna, niin jos sä luot niille vielä niin kuin lisästepin ja semmoisen porkkanan tavoitella jotain muuta, niin totta kai he laskelmoisivat omia päätöksiä tehdessään sitä, että miten he voisivat päästä siihen seuraavalle laskelmalle. Ja tämä on musta ihan päivänselvä, jos me katsotaan vaikka tiettyjä toimenpiteitä ja Suomen muodostamia kantoja, niin kuin vaikka Kataisen tai Urpilaisen tai oikeastaan melkein kenen tahansa muun. Jos katsoo ihan siis vaan johdonmukaisesti ja järjestelmällisesti sitä, että mihin ne päätyy, mikä on niin kuin tämmöisten vaikka Suomen pääministerien tai keskeisten ministerien niin kuin loppusijoituspaikka. No niistä tulee joko meppejä, sanotaan sinne on paukkinut Pekkariset ja Heinäluomat ja monet muut Virkkuset. Ja siellä on niin kuin palkkiotasot kunnossa ja luontaisedot kunnossa. Tai sitten niistä tulee jotenkin kansainvälisten järjestöjen toimijoita. Tai sitten komissaari, niin kuin Urpilainen ja Katainen on ollut ja monet muut. Tai sitten niin kuin vaikka otetaan vielä joku Stubbi, joka on jossain italialaisessa EU-yliopistossa professorina. Niin jos se niin kuin senkin menee ottaa sen kysymyksen, että kuka sun palkkasi niin kuin maksaa. Eli tämä, että sieltä lauluja laulat, kenelle ei pääsy. Niin EU, mä katson sen joskus, että EU-komissio käytännössä rahoittaa, jos ei kokonaan, niin ainakin niin kuin pääosin sitä yliopiston toimintaa. Eli Alex Stubb on niin kuin EU-komission palkkalistoilla. Ei se varmaan ole mikään ihme, että sitten vaikka EU-tukipaketin yhteydessä, kun häntä haastatellaan, niin sitten hän hyvin estottomasti hurraa sitä, että tämähän on niin kuin kliffaa. Ja oikein hyvä diili. Ja vähintäänkin pakko tehdä näin. Että nämä on näitä. Että taas se kysymys, miten tämä palautuu siihen meidän niin kuin kansanvaltaiseen ideaaliin ja meidän kansanvaltaiseen yhteiskuntajärjestykseen, niin siinä on todella isoja kysymyksiä. Mutta näistä ei hirveästi puhuta tänä päivänä, ainakaan niin kuin kriittisen sävyyn. Ja no sitten vielä otetaan uusi seuraava vaihe tässä ja yksittäinen pointti. Ja nyt tämä vähän niin kuin vasta palautuu siihen, mistä lähdin liikkeelle. Eli esimerkiksi tämä maailmantalousfoorumi, että jos siellä on vaikka Marin ja Saarikko ja kumppani. Niin tässä vaan se yksi semmoinen lyhyt huomio siitä, että musta tuntuu, että me ei oikein niin kuin enää osata tunnistaa sitä korruptiota ja sellaista tietynlaisia eturistiriitoja. Et kun meillä on vähän se vanha malli jäänyt mieleen, että se korruptio on sitä, että Kekkonen juo kossua jossain Kajaanissa hiihtomajalla saunassa tai jotain siis tämän tyyppistä, konjakki täyttää korruptiopöytää, niin se niin kuin, jos miettii sitä maailman aikaa, niin totta kai se korruptio oli silloin sen näköistä. Mutta silloin esimerkiksi poliitikot, vaikka iso osa suomalaisista kärkipoliitikoistakaan ei välttämättä edes osannut englantia. Tai jotain niin kuin ihan, että se maailma on täysin muuttunut. Ja silloin se, mitä me nähdään tänä päivänä ja mitkä on tänä päivänä semmoisia erilaisia ehkä huolenaiheita siinä, on tietynlaiset pyöröovi-ilmiöt, eli poliitikkojen
vaihtaminen sitten yksityiselle sektorille aina tarpeen mukaan ja se tietynlainen niin kuin lobbausvaikuttaminen, mitä tulee poliitikolle yksityiseltä sektorilta ja just tällaisissa kansainvälisissä foorumeissa, jossain Davosin kerhossa tai juuri vaikka tämä maailman talousfoorumi ja näin. Ja jälleen, jos me mietitään sitä, että mikä on poliitikolle se insentiivi ja ne tavallaan niin kuin jatkoaskelmat siihen, että jos on halu niin kuin mahdollisimman paljon valtaa tai rahaa siinä sivussa, niin musta se on niin kuin juuri niin kuin ehkä sanoin jo hetki sitten, niin se on ihan ilmiselvä riskitekijä, että me päästetään tällaiset ihmiset, niin kuin Suomen kärkipoliitikot, aika vähäisellä tilivelvollisuudella, niin me päästetään tonne kokkareille niin jotenkin tämmöisten monimiljardöörien ja muiden vastaavien suuryritysten johtajien kanssa. Ja sitten he ikään kuin siellä vähän visioi ja ideoi, että minkälaisia päätöksiä ja politiikkaa me tehdään pitkässä juoksussa. Eli taas tämä kysymys siitä, että miten tämä nyt oikeastaan on sovitettavissa sitten yhteen tämän meidän niin kuin demokraattisen yhteiskuntajärjestyksen ja kansanvaltaisen sen niin kuin systeemin kanssa. Ja sitten tässä oikeastaan se vähän niin kuin ehkä retorinen pointti, mikä ei ole mun oma, vaan jostain muusta sen bongasin, mutta ikään kuin se, että onhan meillä edelleenkin Euroopassa itse asiassa iso osa maita on nimellisesti monarkioita. Eli on tämmöisiä niin kuin siis perustuslaillisia monarkioita ja tämmöisiä ikään kuin, että sulla on nimellisesti joku vaikka Tanska tai Iso-Britannia, että Englanti on niin kuin tavallaan siis ne on monarkioita, mutta ei sillä monarkilla siellä ole enää mitään valtaa. Se on tavallaan vaan semmoinen niin kuin seremoniamestari. Ja se on tapahtunut tietyn prosessin jälkeen, joskus siis tietysti monarkian osalta satoja vuosia sitten, kun tavallaan nousevat, kilpailevat yhteiskuntaluokat on alkanutkin vaatia niin kuin erilaisia eri vapauksia ja oikeuksia ja näin päin pois ja sen monarkin itsevaltiuden rajoittamista ihan niin kuin lainsäädännöllisesti. Ja sitten se kompromissi on ollut tavallaan, että se monarkki on jäänyt siihen sillain niin kuin nimellisesti heiluun, mutta sillä ei ole mitään tosiasiallista valtaa. Niin se on musta vaan, ja ei ole aikaa mennä tässä siihen sen tarkemmin, mutta siis kyllähän me Platonin ja kumppaneiden teksteistä jo ollaan, voidaan se lukea, että demokratiaan on aina nähty liittyvän tavallaan ihan erottamattomasti tällainen riski, että se korruptoituu ja muuttuu ajan kanssa eri intressien painostuksesta, että se muuttuu vaan tämmöiseksi niin kuin hälvennetyksi, hämärretyksi ja vähän niin kuin pestyksi harvainvallaksi. Että kuitenkin suhteettoman suurta valtaa käyttää sitten jotkut ihan muut tahot kuin se, että kuka nyt niin kuin on äänestetty jonnekin. Ja tästäkään nyt ei ihan hirveästi näinä päivinä käydä mitään kriittistä keskustelua. Että ja erityisesti niin kuin melkein aina, niin jotenkin se oma turhautuminen kohdistuu erityisesti meidän päivän vasemmistoon, nykyvasemmistoon, joka niin kuin hirveästi kohkaa kaiken maailman identiteettipoliittisista asioista, mutta ei oikeastaan tällaisista ihan minkä pitäisi olla sitä peruspettuleipää niin kuin tavallisen kansan puolustamisessa, että hetkonen, että kuinka paljon valtaa vaikka käyttää suuryritykset tai tämmöiset suurpääoma ja miten ne verkostoituu ja ylikansalliset toimijat ja näin päin pois. Että siitä ei nykyvasemmisto juuri ollenkaan kyllä pidä meteliä, mikä on tosi sääli ja jotenkin tietysti aika surullista ja näin. No sitten vielä aivan viimeinen pointti siis tässä, niin tietysti kyllä silti on niin, että mä itse tunnustan ja ymmärrän sen, että tämmöisellä pelkällä populismilla, eli pelkästään sillä, että vihaiset kansanjoukot niinku ryntää kaduille tai edes äänestyskoppiin, niin se ei valitettavasti sitä asiaa sillain niinku kestävällä tavalla ratkaise, koska se fakta on se, että vaikka sinne poliitikoiksikin äänestettäisiin tavallaan vähän ehkä jotenkin enemmän jalat maassa olevia ihmisiä, paremmalla niin kuin arvomaailmalla varustettuja ihmisiä, jotka haluaisi ikään kuin edustaa sitä kansaa ikään kuin vilpittömämmin ja pienemmin henkilökohtaisiin
intressein ja eturistiriidoin, niin siinä törmätään hyvin nopeasti silti siihen ongelmaan, että jos meillä on se koko vaikka virkamieseliitti siellä EU:ssa ja jopa kansallisella tasolla ministeriöissä, että jos he kuitenkin vannoo tämän tämmöisen ylikansallisen päätöksenteon nimeen ja tämmöisen tietynlaisen niin kuin teknokraattisen ideologian ja ajattelutavan nimeen, jossa sitä kansan mielipidettä ja palautetta niin oikeastaan ei juurikaan huomioida, niin silloin se on niin kuin rakenteellisesti vaan se ongelma on jo päässyt niin pahaksi tältä osin, että se ei niin kuin ratkaise vielä mitään pelkästään se, että niin kuin lyhyellä aikavälillä, että esimerkiksi äänestetään vaaleissa kansallismielisiä vaihtoehtoja. Totta kai se on ehdoton edellytys sille, että pitkässä juoksussa mikään muuttuu, mutta tavallaan että se yhtälö on selkeästi monimutkaisempi. Eli tässä ei ole niin kuin helppoja vastauksia, mutta tietysti niin se tavallaan asian tunnistaminen, ongelmien tunnistaminen ja parempien vaihtoehtojen esittäminen sitten sen ongelman tunnistamisen jälkeen, niin totta kai se on niin kuin se ensimmäinen toimenpide ja näin. Ja toki sitten se, että niin kuin ehkä osittain on nähtävissä, niin tämmöisessä tietynlaisessa hybriksessä, jossa on ajateltu, että se ylikansallinen päätöksenteko sitten niin kuin pystyy ratkaisemaan ongelmia paremmin, niin jos me nähdään, että se ei toimi ja nämä valuvikojen esimerkiksi EU:ssa niin seuraamukset käy niin haitallisiksi ja ikäviksi, että sitten ihmiset alkaa herää siihen ja myös ehkä laajemmin, niin se voi olla sitten osa sitä yhtälöä pitkässä juoksussa. Mutta tällaisia ajatuksia tällä kertaa demokratiasta. Jos nyt vastaan lopuksi siihen kysymykseen, minkä tuossa alkuun esitin, että eletäänkö me jo lumedemokratiassa vai minkä asteisessa, niin ehkä ei ihan vielä, mutta jos nykykehitys jatkuu, niin siihen suuntaan se nuoli on kyllä niin kuin ammuttu, että sitä sopii miettiä. Mutta kiitoksia seurasta ja jos tämmöiset pohdiskelut ja aiheet saattaa kiinnostaa, niin laita kanava tilaukseen ja suosittele vaikka jollekin kaverillekin, niin ei mitään, palataan asiaan. Se on moro.